suomalaisella on yhteensä ansiotuloja ja pääomatuloja 144 miljardia, josta pääomatuloja on 13 miljardia. Niin siinä huomaa se. Ja sitten, miten tämä keskustelu menee sitten, että jos niiden suhde on vaikka 1:10, niin se on just päinvastoin. Eli pääomatulosta keskustellaan 10 kertaa enemmän. Velka ei ole ongelma. Talouskasvun puute on ongelma. Ja kaikki se, mitä sinä ja minä tehdään työksemme, niin periaatteessa pyrkii talouskasvuun. Eli mä haluan parempia firmoja, ja sä haluat niistä firmoista paremman hinnan, ja sitten se raha palautuu taas talouteen, ja se pyörii. Dynaamisten vaikutusten kautta se allokoituu uusiin firmoihin. No niin, tervetuloa tänne neuvottelijakanavalle. Mulla on vieraana Kim Väisänen, ja me keskustellaan kaikenlaisesta, mutta lähinnä, että miten täällä voisi nousta varallisuusluokasta toiseen. Kiitos. Toivottavasti voi nousta. Joo, ja mä luin sun tuon Veronmaksajien lehden, eikö se ole tämä Taloustaito? Joo. Siinä oli tosi mielenkiintoinen fakta. Niin, jos vanhemmat kuuluu alimpaan tulokymmenykseen, niin jos huonosti kävisi, niin kaikki heidän lapset 100% jäisi sinne alimpaan tulokynnykseen, mutta ei jää kuin 18,4. Ja ylimpään tulokynnykseenkin nousee 5%. Mutta se kannattaa pitää mielessä, että se, että missä tuloluokussa ihminen on, niin se riippuu ihan elämäntilanteesta ja iästä ja työuran vaiheesta. Ja se kaikkein hauskin homma, että Suomen köyhin postinumero on lähes aina Otaniemi. Et siellä on Suomen köyhät, tulevat vuorineuvokset, diplomi-insinöörit, ne kun asuu siellä jossakin Jämerän taipaleella, niin eihän niillä ole tuloa ja ne kuuluu niin kuin ihan alimpaan tulokymmenykseen. Sitten kun ne valmistuu, niin mikä se on aloittavan diplomi-insinöörin palkka, ehkä joku 3,5 tonnia, 4 tonnia, jos lähdet ihan niin kuin sieltä pohjalta. Ja hyvin äkkiä ne on siellä ylimmässä tuloluokissa. Eli pysyvää se ei ole. Hyvin harvat ovat koko ikänsä siellä pohjalla tai koko ikänsä siellä kärjessä. Joo, se on hyvä pointti. Nimenomaan tämä ikä, sitä ei ymmärretä, että ehkä se on joku vasemmiston yritys hämmentää, että olisi olemassa jonkinlaisia niin kuin herliinejä, jotka tavallaan syntyy hopealusikka suussa. Ja toki he ovat syntyneet hopealusikka. Joo, mutta jopa niin kuin kaikista rikkaankin herliin syntyy varattomana. Ja siis eihän ne pysty geimaamaan sille lapselle sitä varallisuutta niin kuin myöhemmin. Ja tavallaan siis mä laskin tuohon Liberan kirjaan, miten Suomi voidaan pelastaa, suomalaisten varallisuusjakaumat. Voidaanko Suomi pelastaa? Voidaan. Jämerillä toimenpiteillä. Esimerkiksi vaurastumisen sallimisella. Niin ikä selittää sitä. Suomen rikkaat on yksinkertaisesti vain yli 50-vuotiaita. Ja sitten toinen isoin selittäjä on, että omistatko sä pääkaupunkiseudulla kämpän. Ja sitten itse asiassa lapsia, jos sulla ei ole lapsia, niin sitten sä oot aika rikas yleensä. Eli jos, ei kannata hankkia lapsia. niin, mutta jos sä oot eläkeläinen, omistat kämppäs Helsingissä ja sulla ei ole lapsia, niin sä oot niin kuin lähes varmasti vähintäänkin siellä korkeimmassa 10%. Sitten jos sä oot 16-vuotias, niin sä oot lähes varmasti, vaikka olisit herliin, niin sulla on 0 euroa varallisuutta. Joo, kuten sanottu, ei ole pysyvää se, että missä tuloluokassa olet. Et niin kuin annetaan aivan täysin väärä kuva. Sellainen fatalistinen kuva, että jos sä synnyt vähätuloiseen perheeseen, niin sä jäät sinne. Et sä jää. Mutta se vaatii kahta asiaa. Se vaatii laadukasta terveydenhuoltoa ja se vaatii laadukasta koulutusta. Ja koulutus on se, millä ihmisen tulotaso parhaiten nousee. Demareilla on tämmöinen hassu ilmaus kuin tulevaisuusinvestointi. Kun kaikki investoinnit kumminkin pääsääntöisesti kohdistuu tulevaisuuteen, niin mikä helvetti on tulevaisuusinvestointi? Onko se niin kuin investointi? Et menneisyyteen sä et voi investoida, mutta koulutus on aina sijoitus ja investointi tulevaisuuteen. Joo. No nyt voitaisiin miettiä, onko tässä niin kuin ohituskaistoja muuta kuin se ikä ja kämppä. Siis sivuhuomiona suomalaisten yksityisvarallisuus on vähän alle 700 miljardia. Siitä niin kuin ylivoimaisesti isoin osa on ne kämpät, ehkä sen vuoksi, koska sä saat 2 vuoden omistusasumisen jälkeen verottomana myydä. Tiesitkö muuten, että Suomen suurin verovapaa, oikeastaan ainut verovapaa pääomatuloluokka on oman asunnon myynti. Ja se maksaa yhteiskunnalle noin 1,5 miljardia per vuosi, että sä saat myydä sen verotta.
No nythän voisi niin kuin sanoa, että kiiluva silmäisinkin vasemmistolainen huomaa, että on aivan valtavan hieno tapa ujuttaa lisää rahaa hyvinvointivaltion ylläpitoon ja sen rakentamiseen. Mutta miksi ne on hiljaa siitä, tiedätkö? No se on kovin epäsuosittua. Se on hyvin epäsuosittua. 71% suomalaista asuu omistusasunnossa ja kaikki loput haaveilee omistusasunnosta. Niin vasemmistoliittokin ymmärtää, että niin, että ne meidän äänestäjät pääsääntöisesti kumminkin asuvat omistusasunnossa, että jos nyt mä sanon, että korotetaan hirveästi kiinteistöveroa tai laitetaan oman asunnon myyntivoitto verolle, niin se ei ole hirvittävän suosittua. Joo, se vaietaan aivan täysin. Joo, säkin ja Itä-Suomen yliopistossa Joensuun yliopistossa. Joo, silloin oli näin, mutta meillä on muuten yksi analytikko tullut siellä aivan loistava kaveri, että kannattaa. Joo, no sen on ainakaan minä, koska mulla jäi, kuten Pekka Ruuska laulu, että mulla luvut jäi kesken aikanaan. Joo, joo. Mutta siis jotkut, mullakin ollut Mika Maliranta täällä, niin ainakin jossain vaiheessa se halusi tämmöistä niin kuin imaginääristä oikeus niin kuin veroa, eli joka olisi sitten toinen tapa tehdä se. Joo, mutta toinen asia, mitä verotaan Suomessa aivan liian vähän, on vapaa-aika. Oi, tämä Nallen idea. Niin, en tiedä, onko se alun perin Nallen idea, mutta Nalle on käyttänyt sitä. Mutta siis, että jos niin kuin oikein reippaasti verotettaisiin vapaa-aikaan, niin ihmiset tekee enemmän töitä. Joo, mutta tähän 700 miljardiin, siis se on vähän yli 3 kertaa bruttokansantuote. Mutta siis Thomas Piketty, ranskalainen ihana Marxin perijä, niin on laskeskellut tässä ekassa kirjassaan Capital in the 21st Century, että kyllähän tämmöisellä kunnon länsimaalla se on 5 kertaa, eli me ollaan köyhä länsimaa. No joo, siis erinäköiset tahot tekee varallisuuslaskelmia, ja Italiassa on rikas kansa ja köyhä valtio, mutta meillä on rikas valtio ja köyhä kansa. Joo, mutta ruotsalaiset, niin heillä on ihan... Ne saatanan hannuhaneet. Näin, mutta siis siellä tämä Suomen rikkain prosentti, mä laskin sen tuolla tilastokeskuksen ja Credit Suissein datalla, niin Suomessa se rikkain prosentti omistaa noin 1,6 miljoonaa euroa, siinä on kämpät mukana. Joo. Ja sitten taas Ruotsissa tämä rikkain prosentti, joita on siis 73 000 aikuista, kun meillä on vain 44 000 aikuista, niin ne omistaakin 6,6 miljoonaa euroa. Eli noin 5 kertaa. Joo, ja sitten pitää, vaikka sulla olisi 3 miljoonan kämppä Södermalmilla, niin sitten sulla on ainakin saman verran pelirahaa sitten pistää niin, tyhmien sukulaisten hankkeisiin. Ei, vaan sinulla on sitten se sommarstuuka siinä Stockholm Chair-koodissa, että se on se toinen 3 miljoonaa. Mutta ei, Runeberg turhaan sanoi, että on maamme köyhä, siksi jää. Joo, mutta tätä voisi miettiä, että siitä on oikeasti siis paljon kansakunnalle hyötyä, että on sellaisia ihmisiä, joilla on muutakin rahaa kuin se kämppä, joka on sen ollut. Puhutaanko vähän perintöverosta? No puhutaan. Nyt sä et halua puhua perintövarasta, minähän haluan puhua. Jutta Urpilaisen ollessa Syyrian maaherrana, eli valtiovarainministeri, hän sai päähänsä tämmöisen, että nytpä nostaa rätkäytettään, kuten toi Sipilä olisi sanonut, niin perintövero. Se nousi reilu 50% 13-20. Ja arveltiin, että nyt jää hirveästi hynykkää sitten yhteiskunnan tarpeisiin. Ja lopputulos oli sitten se, että miljardeja pääomaa poistui Suomesta, eikä koskaan palannut. Hmm. Et veron korotukset johtaa aina käyttäytymismuutoksiin, aina. Joo. Ja se on semmoinen, että Suomen varallisuus ei verottamalla nouse. Joo. Se on niin kuin sama kuin nostat itse tukasta suosta, kuten baroni von Münchhausen aikoinaan kuvasi. Joo, ja se perintöveron tuottokin on niin kuin aika pientä, että alle miljardin vuodessa. Joo, ei ole tarpeeksi varakkaita. Joo. Itse asiassa jos olisi niin sanottu älykäs vasemmistolainen, hänhän toivoisi Suomeen huomattavan määrän lisää varakkaita yksityishenkilöitä, koska heiltä saisi sitä tarvittavaa pääomaa hyvinvointivaltion rakentamisprojektiin sekä ylläpitoprojektiin. Joo. Ja se on tosiaan ansiotuloinen, siis Suomessa tulee noin 130 miljardia, jos on siis eläkkeetkin melkein 30 miljardia siinä mukana, niin eihän pääomat tuloista niin kuin nippanappa saa, vaikka kaikki laskisi, niin 10 miljardia kasa. Joo, ansiotulojen ja pääomatulojen suhde on aina enemmän kuin 1:10, riippuu vähän vuodesta, että se voi olla 1:12.
Viimeinen vahvistettu verotus on 2018. Siellä suomalaisella on yhteensä ansiotuloja ja pääomatuloja 144 miljardia, josta pääomatuloja on 13 miljardia. Niin siinä huomaa se. Sitten miten tämä keskustelu menee sitten, että jos niiden suhde on vaikka 1:10, niin se on just päinvastoin. Eli pääomatulosta keskustellaan 10 kertaa enemmän. Ja mä en ole ikinä ymmärtänyt, että peruste on tähän, että kun meillä on mielipuolisen korkeat marginaaliveroasteet suurimmissa tuloluokissa, mitä tulee niin kuin ansiotuloihin, ja sitten sanotaan, että joo, että tämä on sitten se peruste nostaa pääomatuloverotusta. Mä luultavasti moni voisi sanoa, että sehän järkevämpää olisi ehkä laskea sitä mielipuolisen korkean marginaaliveroastetta. Joo, näin se on. Mutta siis mun mielestä näitä faktoja pitää vaan toistaa, koska se, muutenhan täällä kierretään jenkkifaktoja ja ne taas joo, on, niin ei sovi ollenkaan Suomeen. Joo, ja musta demarit teki aivan täydellisen spin doctor niin kuin tämmöisen harhaanjohtamisyrityksen. He julkisti erittäin suurelle, että katsottiin vaan niin kuin eri veroluokkien bruttokansantuoteosuuksia. Sen pohjalta vedettiin tämmöinen, että Suomessa pääomaa verotetaan huomattavan vähän, koska se oli, muistelin, että muualla Euroopassa vähän yli 20% bruttokansantuoteosuus ja Suomessa oli 16. Mutta mikäli me emme tiedä, miten ne tulot jakautuu ansiotuloihin ja pääomatuloihin eri maissa, me ei voida sanoa mitään vertailemalla niin kuin bruttokansantuoteosuuksia. Jos Suomessa niiden suhde on 1:10, niin veikkaan, että monessa muussa paikassa se on hyvin erikaltainen. Kuten sanottu, niin Italiassa on köyhä valtio, mutta rikas kansa. Joo, ja mä muistan ton, ja muistin ne Hesarinkin sanamuodot, jotka myötäili tätä, että antoi ymmärtää, että ei niin kuin veroteta tarpeeksi, mutta siis kivestähän ei voi puristaa, niin se on se oikea syy, että meillä vaan ei ole sitä pääomakantaa tarpeeksi. Mutta on yksi pääomatuloluokka, josta meillä oikeasti niin kuin verotetaan vähemmän kuin Euroopassa keskimäärin, ja se on se asuntovarallisuus. Joo, mutta aika moni itsekin omistan Helsingissä kämpän. Niin. Mutta 71% suomalaisista on omistusasunto. Se poliitikko, joka sanoo, että hilataanpa tuo kiinteistövero piikkiin, tai siis niin kuin korkeammaksi mahdolliseksi, tekee poliittisen itsemurhan. Et pitää olla ihan äärimmäisenä vasemmalla, että uskaltaa sanoa se. Mutta jos on demari ja sanoo, että nyt laitetaan tässä niin kuin, reipas verotus tuohon kiinteistöveroon ja asuntoihin, niin hänen poliittinen tulevaisuus jää siihen. Joo, mutta puhutaan siitä 1/10 kuitenkin, eli se on kuitenkin ohituskaista, koska sen kämpän tienaaminen velattomaksi vie sen 50-seksi ainakin. Ja, no niin, sä oot nyt tämmöinen enkelisijoittaja riskisijoittaja startuppeihin. Olisiko se tavallaan, olisiko sen köyhimmän 10% oikeutin onnen? Ei missään tapauksessa. Startup-sijoittamiseen on erinäköisiä sääntöjä, että saako siihen laittaa 10% varallisuudesta vai voiko laittaa jopa 25%. Mutta startuppien sijoittaminen on äärimmäisen epävarman duuni tehtäväksi. Niin kuin suomalaisista yrityksistä joka kuukausi kuolee 1%. Lakkaa jollakin tavalla. Eli kun aloitetaan 100, niin 1% häviää. Ja niin kun aloittavista yritystä, niin 5 vuoden päästä 50% on kadonnut. Että jos aikoo sijoittaa startuppeihin, niin pitää olla hirvittävästi rahaa, jolla aloittaa sen. Aikoinaan Richard Branson sanoi, että niin kun lentoyhtiön omistamalla voi tienata pienen omaisuuden, mutta on parempi aloittaa suuresti. Joo, itse asiassa yksi vinkki, joka sua kutsu tänne, oli toi Noora Huovila, joka on tässä videolyn toimari, niin se on sitten taas tavallaan, että sulla on niinku kokenut tiimi ja hyvä konsepti, niin sitten ehkä se voisi olla vähemmän riskisempi. Joo, mutta se on, startuppeihin sijoittaminen on portfoliopeli, niin kuin mikä tahansa muukin sijoittaminen, että onko mulla niitä nyt 26 portfoliossa ja vasta 2 konkurssia tähän mennessä, niistä 26. Mutta se on niin kuin, että on olemassa startuppeihin sijoittavia rahastoja, jotka kerää rahaa ja sijoittaa aloittaviin yrityksiin. Niistä 5%, eli 1/20, tuottaa yli 3x, eli 3-kertaisesti rahat 10 vuodessa, jonka se vaatisi, että se olisi niin kuin taloudellisesti kannattavaa ja järkevää, kun otetaan huomioon riskit ja 10 vuoden sijoitushorisontti ja vaihtoehtoiset sijoitustavat. Niin 5% rahastoista pääsee
siihen tavoitteeseen. Joo, on se kyllä pieni. Mutta joskus tulee näitä freimereitä, jossa sä ainakin teit sitten tätä hallituksen puheenjohtajana niin merkittävänä sijoittajana tilin. Että... Joskus se suuri riski kantaa, useimmiten se ei kanna. Että joskus voi tuntea, että olenpa minä fiksu ja älykäs sijoittaja, kunnes seuraavana päivänä huomaa, että olenpa minä typerä ja idioottimainen sijoittaja. Jos olisi järkevä, niin sijoittaisi vain indeksi, että osakkeethan tuottaa sen riippuu vähän. Lähteestä 6-9% on tuottanut viimeiset 100 vuotta. Et indeksi, jossa kulut on lähellä nolla. Joo, tämä on mun filosofia sen kämpän lisäksi kyllä, että mulla on oma kämppä ja sitten indeksisijoitusten... Jonkun muun indeksit. Niin, jonkun muun indeksit ja sitten kyllä täytyy tunnustaa, mäkin olen Fibanin jäsen, niin mulla on muutama tiketti siellä, mutta ei ole kyllä portfolio. Se on portfoliopeli, sä oot jo hävinnyt ne rahat. En luovuta vielä. Mutta sitten jos tämä ei ole se ohituskaista, niin sitten yrityksen perustaminen ja sen myyminen exitillä on, ja sillähän pääsee tänne kateuskalentarille. Ja sitten se lähes aina ne ihmiset, jotka on siellä ylhäällä, niin on myynyt firmansa, eli ne on tavallaan tiivistänyt monen 10 vuoden niin kuin, alikompensaation yhteen vuoteen, siihen exit-vuoteen. Joo, siis jos katsotaan pääomatuloja Suomessa, niin ylivoimaisesti suurin niistä pääomatuloista on luovutusvoitot. Luovutusvoitot pääsääntöisesti on, että on yrityksen osakkeita, jotka sä myyt, tai omistusta, jonka sä myyt. Ja sitten sä oot yhtenä vuonna hyppäät sinne niin kuin, korkeampaan prosenttiin tai jopa promille, ja sitten sä häviät sieltä. Joo, ne ei toistu. Mutta sitten sekään se vaatii siis semmoisen pitkän nousukiidon, tai mikä tämä nyt on, millä lentokoneet nousee. Kiitoradan. Kiitoradan tekninen termi. Hyvä, kun on ammattilainen täällä joukossa. Niin miten tämä kiitorata rakennetaan? Siinä se on Exit-kirjassa, jota kirjoititte Katleenan ja tuon... Jääskeläisen Jannen kanssa. Niin siinä oli mun mielestä hienosti kuvattu eri osa-alueita, että firma onkin aika vaikea palikka, että sitä pitää säätää nämä niin kuin ainakin 10 kulmalta. Joo, se on, että... Mikäli haluaa hyvän exitin, niin sulla pitää toteutua 3 asiaa, tai itse asiassa 5 asiaa. Ja 3 ensimmäistä asiaa on se, että sen yrityksen pitää olla hyvä työntekijöille, sen pitää olla hyvä sen asiakkaille ja hyvä omistajille. Se on niin kuin se ensimmäinen kolmio. Että sä et voi riistää työntekijöitä, koska mikä firma ei sillä tavalla niin kuin tule menestymään. Mutta se ei voisi myöskään olla silleen, että asiakkaat on hirmu tyytyväisiä, työntekijät on tyytyväisiä, mutta omistajat ei saa mitään, koska silloin sieltä tulee pääomalla ja tuotto. Eli nämä 3 asiaa pitää osua kohdalleen. Sitten sen päälle pitää olla hyvä hallinnointitapa, eli good corporate governance, eli yrityksen lippulappuset on kunnossa. Yrityksen hallinto on järjestetty asianmukaisella tavalla ja dokumentoitu ja prosessit on kunnossa. Sitten se 5. on sinä. Yes. Eli pitää olla erittäin hyvä välittäjä tai kauppaja, joka etsii sille firmalle parhaan mahdollisen ostajan, parhaan mahdollisen hintaan. Ja se, mitä olen lukenut itsekin vähän tutkimuksia, niin paras keino saada parempi tuotto exit-hetkellä on se, että on useampia ostajaehdokkaita. Ja moni myy firmansa sille, että joku vaan soittaa, että firma on mielenkiintoinen, että voisi ostaa. Ja sitten se lähtee sen mukaan. Se, että se ottaisi välittäjän, joka ottaa hyvin nimellisen 2% palkkion ja retainerin, eli pohjapalkkion, niin se 1 voikin muuttua jopa 2. Joo, muistakaa 2%, hyvä success fee. Se on jenkkiprosentti, Suomessa riittää 1/2 siitä, jopa 1/4. Joo, pohjaprossa siis kyllä ainakin 5% pitää olla rätsetti siitä ylimenevästä osuudesta, joka on niin kuin sekin hyvä kytkinpiste. Mutta joo, mä arvostin tämän sun kirjan näitä jenkkidataa kerrankin, siis verotiedoissa ne jenkkidatat on huoneen, mutta näissä success feeissä ne on just semmoisia, joo, mitä pitää tuoda Suomeen. Jenkki success feet on vähän ehkä reilumpia kuin suomalaiset, mutta Samilta saa hyvän hinnan. Kiitos tästä. Joo, mutta siis itsekin huomaa, kun meillä on siis se viimeinen nakki, mikä on aika niin kuin raskas, koska siinä on kaikkien toiveinen tynnyri. Siellä saattaa olla 20 vuotta roikkuneita enkelisijoittajakin odottamassa sitä 50x-tikettiä siellä ja kertovat sen suoraan. Vaikeita kavereita. Niin. Ne on aina. Startup-sijoittajat on pääsääntöisesti mulkkuja. Joo, mutta sitten siinä on just se, että niitä ei useinkaan valmistella. Että se on vähän semmoinen, että on tullut joku tarjous tai semmoinen niin kuin tilanne, että nyt pitää myydä. Ja sitten sitä on ehkä kvartaali hierottu. Ja sitten sanotaan, että no teillä on toinen kvartaali aikaa hieroa sitten
myyjän porukoilla se ja sitten myydään. Ja eihän se kahdessa kvartaalissa siitä. Et paljon sun mielestä tarvitaan niin kuin sitä valmisteluaikaa? No kyllä mä sanoin, että jos olet myymässä yritystä, niin pari vuotta olisi hyvä, hyvä aika. Että jos, periaatteessa jos firmassa oli nämä kolme asiaa kunnossa ja se hyvä hallinnointitapa, niin se on myynti valmis millä hetkellä tahansa, exit valmis. Mut sitten jos oikeasti rupeat myymään, niin jonkun pitää miettiä, että ketkä on ne potentiaaliset ostajat. Että on pitkä lista ja lyhyt lista ja niiden kanssa käydään keskusteluita ja tehdään hyviä loita tai tehdään hyviä term sheetejä ja noin päin pois. Ja se vie aikaa. Ja sitten kun se ostajan puolelta kun katsotaan, niin hänen pitää tehdä yritystarkastus, eli due diligence. Ja se ei monesti käy näin, että pitää vaikka katsoa verot 10 vuodelta, niin se ei ole silleen, että joku katsoo se niin kuin parissa tunnissa. No näyttää vähän olevan ok. Ja varsinkin jos ostaja on sitten pörssilisattu yritys, niin se julkisen osakeyhtiön managementti, johtoporukka, niin se joutuu hirveästi tekemään, käyttämään aikaa tai ostamaan palveluita siihen yritystarkastukseen. Koska jos tulee virhe, niin ne haastetaan oikeuteen siitä, että ne on haaskannut käytännössä osakkeen omistajansa rahoja. Että niin kuin, musta olisi niin kuin hyvä, että jos nyt tulisi, että mä haluan myydä firma, niin miettisi sille, että se on vaikka 2022 eka kvartaali. Siinä olisi nyt noin 6 kvartaalia aikaa. Tykkäsin siitä väärää yrittäjyydestä. Siinä oli muun muassa semmoisia rosoisia Suomi-popin lauluja suunnilleen vähän väliä. Joo, minulle on tämmöinen sieluun tullut vamma, kun vanhemmat pyöritti tanssilla vaan, että iskelmämusiikki on lähellä sydäntä. Joo, mutta se oli hauska. Tosin en ollut ihan varma tämän uusimman kirjan niin kuin Abban avauksesta, mutta makunsa kullakin. Money, money, money on hieno kappale. Joskus on voinut tulla tanssittua myös tätä Kimi, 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 Man After Midnight, Kim, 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 Man After Midnight. Ai ei, huono. Joo, se toivottavasti tuli, kävi flaksi sitten keskiyön jälkeen. Olen onnellisesti naimisissa. No niin. Joo, niin tämä sun neljäs projekti, johon sä oot varmaan sillä tasolla kommittoitunut, että mä voin nyt pistää hiiliä sun kankun alle, että sun on mennyt pakko tehdä sen, niin sä tätä huippuosaamista katot ilmeisesti. Joo, huippumyyjiä. Kyllä se alkaa olla se rosteri kasassa. Siihen nyt 80 ehdokasta, josta pitäisi 16 karsia. Ja tuossa oli pari viikkoa sitten oli vielä sellainen tilaisuus, että oli 50 ehdokasta, jossa oli 4 Mikkoa ja 3 naista. Ja näinä diversiteetin vahvoina aikoina, niin haluaisin, että olisi puolet naisia ja puolet miehiä. Mm. Ja olenkin saanut siis nyt ehkä parikymmentä naisehdokasta. Siellä on oikein hyviäkin tai oikein hyviä naisia. Joo. Ja pitäisi varmaan ratkaista nimet alle kustantajan kanssa. Ainakin he on sanonut, että he kustantaa, jos he kustantaa, joku muu sen kustantaa. Joo, siis kunnon pelimiesen kilpailuttaa. Mä olin itse Juhana Torkin kanssa Turun ihme, niin oli niin arrogantti, että mä kilpailutin kustantajat siihen kirjaan. Mutta se kyllä johti siitä Juhana Torkin mainesta eikä mun neuvottelukyvystä. Niin, oli niin vaikea kaveri, että edellinen kustantaja ei suostunut julkaisemaan, että oli pakko etsiä uusi. Joo, se on kyllä totta. Eli hän on Otavan leirissä pääsääntöisesti ja tämä tehtiin VSO:han, mutta tämä ei johtunut tästä, se johtui ihan tästä neuvotteluasetelmasta. Mutta toi on, vähän kuulostaa tämmöistä Napoleon Hillin Think and Grow Rich, että mallinnetaan niin kuin menestyjiä ja kirjoitetaan niistä opassa. Että mä odotan, induktioperiaatetta. Näin on. Mutta sitten sun on pakko jotkut varmaan teoriat kaivaa siihen. Että kyllä, mulle tulee mä ajattelu, että siis mä oon tuotteistanut tämän päässä, niitä on 16 kertaa 10 000 merkkiä. Ja aina näiden 16 välillä on joku myyntiin liittyvä syvä osio, jossa on ehkä teoriaa, keissejä ja jotain muuta. Ja kaikki kaupankäynti ihan perustuu viime kädessä luottamukselle. Sitä luottamuksesta tulee varmaan kirjoittamaan ihan jonkunnäköisen pätkän siihen. Joo, tässä on tässä meikäläisen uusi neuvotteluvallassa siinä tämä luottamustilikonsepti, niin sä voit pölliä sen. Että yleensäkin siis kirjailijan kannattaa pölliä vaan niin kuin konseptia. Ja minulla on pelkästään originelleja omia ajatuksia. Tai ainakin esitän ne ominani. Joo, mutta tykkään sun kirjoista ja tonkin tuun lukemaan ja toivottavasti sieltä valikoituu. Ostakee. Joo, ja tämäkin siis Exit-kirja, niin se on oikeasti näin, että siis työnteolla voi niin kuin vaurastua, mutta sillä todennäköisesti ei rikastu. Itse siis muuten nopea takautuma. Sitä voisi kysyä Jussi Pesoselta, että voiko työntäjällä rikastua. Niin. Siis itse olen nyt valinnut tämän investointipankkialan, siis Nalle Wahlroos ja Petteri
Fagernäs onnistui rikastumaan myymällä sen investointipankin, mutta nykyään se ei ole kauhean suosittua enää exit-kanava. Niin mä luulen, että multa jää nämä exit-rahat niin kuin tällä alalla tienaamatta, mutta ainakin voin auttaa sitten joitain yrittäjiä saamaan niitä exit-rahoja. Käsittääkseni otat kumminkin jonkunnäköisen nimellisen palkkion sitä auttamista. Joo, se on win-win-diili. Se on yhteisvoitto. Win-win-win, ostajakin voittaa. Kyllä, kyllä, ne varsinkin voittaa. Tämä on melkein kuin veikkaus, että suomalainen voittaa aina. Joo. Joo, hyvä juttu, mutta sitten ihan Ali Omariakin jututin, sä olit tuolla puheenaiheen kanavalla, teillä oli oikein hauska keskinäinen vittuilu, on varmaan se oikea sana. Vittuilu on välittämistä. Niin, vittuilu on välittämistä. Mutta sitten kun on myynyt sen firman ja ostanut sen kämpän, niin sitten mahdollisesti on niin kuin sen verran varmuus. Jokainen ne loppurahat. Ei vaan, sitten voi lähteä pistämään hyvää kiertoon, eli tekemään sitä startup-hommaa. Ja joo, mun tapauksessa se kävi niin, että kun Plank oli myyty, mä lupasin jossakin haastattelussa, että suomalaiset startupit tulevat saamaan tästä oman osansa. Nyt on 26 firmaa, yli 60 rahoituskierrosta, taitaa olla jo 8 numeroinen summa kiinni niissä. Niin olen pelannut upporokasta ja rutiköyhää sen saralla, mutta olen sitten laittanut hyvin defensiivisiin asuntoihin ja vastaaviin sitten rahaa myöskin. Joo, jotain hyvin yleinen strategia, että Ali Omarallakin oli, että nämä riskisijoitukset, startupit ja sitten vivutetut kiinteistöt, että näyttää jotenkin olevan teillä niin kuin firmansa myyjille jonkinlainen vamma sijoitussa, että ne indeksirahastot jätetään väliin. Mutta minä en ole itse ostanut kiinteistöä, olen sijoittunut tiettyihin kiinteistörahastoihin. Joo, no mutta sitten rahastot kuitenkin. Mä oon tämmöinen Martin Paasin rahapoodin kulmassa, että indeksirahastot ja pienet kulut. Indeksirahastot ja pienet kulut. You can't beat the market. Joo. Mutta vielä lopuksi, että te molemmat olette olleet vuoden bisnesenkeleitä ja tuossa mä oon nyt jututtanut muutamia niin kuin fundit. Mä mietinkin, että onko vielä joku asiakas eri kuin kaveri, jota ei ole valittu vuoden bisnesenkeliksi, koska Korosen Arikin on valittu. No mä oon Rikun kaveri, eikä mua tulla valitsemaan. No, odottelen, että mä oon sunkin vuorotuloa sieltä Rikun kaveri Kristalta aatoitaan. Niin. Joo, no niin, ehkä mä voin olla, että se, silloin mä olisin laittanut liikaa niin rahaani tähän koriin. Mutta siis haastattelin useita tämmöisiä niin kuin vaihtoehtoisrahastojen perustajia, Timo Argilander, joka IPRVC sijoittaa IP-pääomaan. Ja tekee leffoja muun muassa. Joo, ja Kyyrösen Marko, joka sitten Sparkmindilla sijoittaa niin kuin edutekkiin. Ja en nyt paljasta, kuka heistä sanoo, mutta että fundraisingissa oli tämmöinen lauma-ilmiö, että katsotaan, että kuka muu sijoitti ja sitten sen perusteella sijoitetaan, niin voisiko tätä hyödyntää tuolla enkelipuolella, että tavallaan te avaisitte vaikka Ali Omarin ja Rikun kanssa salkkuun ja sanoisit, että tässä pääsee mukaan niin kuin samasta ovesta. Voisiko se olla hyvä idea? Joo, hirmu hyvin toimii myös sopuleilla silloin, kun ne menee siitä jyrkänteen yli ja kuolee sinne merenpohjaan. Mutta siis, että startup-sijoittaminen on ja pitää olla syndikaattipeli. Mm. Eli Euroopassa ja myös Suomessa tikettien, eli yksittäisten sijoitusten koko on laskenut. On taidetaan olla Euroopassa jopa puolittunut viimeisen 10 vuoden aikana. Tehdään enemmän tikettejä, mutta pienempiä. Se johtaa siihen, että sijoitukset tehdään kimpassa, eli tehdään syndikaateissa. Ja käytännössä kaikki sijoittamisen syndikaattisijoittamista. Ja jos mä nyt mietin sitä Framerin superonnistumista, pitkään sarjaan tulee vahingossa myös onnistumisia, niin en mä tekisi enää semmoista, laittaisi niin isoa tikettiä yksinään. Siinä ei ollut ketään muuta. Toisaalta sä olit, eikö ollut hallituksen puheenjohtaja, että sä joudut sitten juokseenkin sen koko lenkin? Joo, olin hallituksen puheenjohtaja, mutta siellä oli ihan todella hyvä operatiivinen tiimi. Mä ehkä pikkusen omalta osaltani pystyin auttamaan. Esimerkiksi tapettiin niin kuin tuottamattomia projekteja tai tuottamattomia tuotteita, mutta kyllä se porukka itse auttoi vähän oikeaan suuntaan, niin kyllä ne meni sitten. Mutta sijoittaminen on syndikaattipeli. Joo. Ja jos haluat minun sijoituksiin mukaan, niin mielelläni otan, koska on tulossa paljon uusia rahoituskierroksia, johon omat rahat ei riitä, mutta Friends, Fool, Family ja Finvera. Suomessa on 4F, kun Jenkeissä on 3F. Joo, niin no, toivottavasti mä en ole se Fool. Arvaatko sä, arva, mikä sinä olet? Tosi, jos se on kasvava business, mutta se on downride, niin sitten se voisi toimia. Joo, aikoinaan oli nuorena poikana 90-luvun alussa Intiassa, sitten yritettiin kaupata mulle niin kuin halvalla tapaa niin kuin tavaraa. Ja sanoin, että special price for you because you're my friend. Ja sitten, no, you're my brother. Niin mä katson sut siihen toiseen F, eli familyin.
Joo, niitä voi viedä vielä enemmän kujalle. Joo, mutta siis FIBA, niin tuota, siellä on sympaattista porukkaa ja ne on tosiaan kehittänyt sitä kimppasijoittamista, jolla sulla oli teknisempi termi. Syndikaatti. No niin. Ja ilmeisesti se Dokkarikin on kehittynyt siis sillä, että kaikki ei tarvitse lukea sitä samaa legaliisiä. En minä ikinä lue sitä, mä vaan vedän nimeä alareunaan ja toivon, että käy hyvin. Joo, ja tuossa mä juttelin täällä tuon Jyri Engeströmin kanssa, niin hän sitten sanoi, että osa porukasta pystyy sitten menemään suoraan niin kuin jenkkidokkeihin, ja ne on sitten kallista rahaa kyllä. Että. Joo, siis pääomasijoittaminen tai startup-sijoittaminen on ammattimaistunut, mutta ne firmatkin on ammattimaistuneet. Mm-hmm. Eli niillä on dekit nykyisin kunnossa, ja nehän vetää niin kuin tuota, yhtä sujuvasti kaupallisia valheita kuin automyyjä. He on opetellut sen kyllä. Ja sitten kun mä esimerkiksi tuolla Kiukaalla valmentamassa, niin kyllä siellä tulee aika sujuva sanastakin tavaraa vastaan ja huomaa, että kyllä on harjoiteltu. Joo, mutta se on toisaalta hyvä, että ei olla ihan tuppisuita. Ja kun meillä on sitä pääomaa vähän niukasti kuitenkin, niin tota, kyllä siitä joutuu sitten vähän taisteleenkin. Niin, omaa me köyhän siksi jää. Se on yksi lempisanontoja. Joo, mutta mä ei tuohon uskota. Eli tämä tie jopa sille köyhimmälle 10%, niin... Se raja on muuten Suomessa harvinaisen alhainen. Onko se joku 5000 jotakin, 5500 euroa, että pääsi parhaampaan 10%? Niin, tuloissa joo. Tuloissa. Ja tosiaan tämä omaisuus, vaikka se nyt kuulostaa se 1,6 miljoonaa siihen parhaaseen prosenttiin. Taitaa olla muuten 500 tonnia, jolla pääsee jo 10%. Mut eli siis sun... eli kenellä tahansa, jolla on niin kuin maksettu asunto niin. Jakomaista tähän keskustan suuntaan. Joo. Kuuluu siihen. Eli siis, ja se on sitten iän funktio. Eli siis tota, just tosiaan mun mielestä näitä pitäisi aina katsoa poikkileikkauksena niin kuin iästä, koska se, että just otat ne otamäen opiskelijat sinne, niin tota... Ota Niemen. Joo, ja nyt tulee kyllä virheitä virheen perään. Joo, en tiedä mitä sä oot viime yönä dokannut, mutta lopeta. Joo, kyllä. Mäkin on siis ikiteekkari, mutta tuolta Hervannasta. Onko elämässäsi ollut elämä ja erotiikkaa, kuten ikiteekkareille kuuluu? No kyllä. Joo, mutta tota, toivotaan, että Suomi ei jää köyhäksi, vaan niin kuin vaurastuu ja saa sitten sitä pääomaa tähän kasvuun. Yrittäjyyteen. Ja kaikkein parasta se on, niin kuin, että jos me saadaan ulkomaista rahaa. Mm. Se, että joku tulee ja ostaa suomalaisen yrityksen ravakkaan hintaan, jopa ylihintaan, ja teidän nimellistä 2% palkkiota vastaan, niin sehän on aivan loppujen lopuksi, vaikka sanotaan, että hirveätä, että suomalainen firma myytiin taas. Mutta sehän tuo se pääoma tänne kotimaahan. Ja sitten ne, jotka on myynyt, niin voi lähteä uusiin yrityksiin tai sijoittaa johonkin muuhun omaisuuteen täällä Suomessa. Joo. Ja se on niin hirvittävän hieno asia. Joo, toi toimii paitsi pörssiyhtiössä, jossa se omistus on sitten yli 60% joulukomailla, niin sitten tavallaan jää pääkonttori pois. Ja niin, suomalainen pörssi... pinnaa nettona sitten meille. Että... Niin, aika pieni se olisi se, jos suomalaiset pörssiyritykset olisi sitä, että ne olisivat vain suomalaisten rahoittamia. Joo. Että tämä olisi todella lilliputtipörssi. Joo, mutta tuossa mä oon... Tavallaan se pääkonttori talouden menettämisessä se mua surettaa, että tavallaan kallispalkkaiset CFO ja CEO-hommat niin poistuu sitten, kun se pääkonttori vaihtuu. Niin joo, mutta esimerkiksi Nokian CFO on niin ollut suomalainen koko ajan CEO, tai siis toimitusjohtaja ilmeisesti asunut jossakin muualla. Joo, mutta noin muuten siis pääoma-allokaatio tavallaan se on iloinen asia, että pääoma kiertää ja luo uutta kasvua ja toivottavasti pysyykin kosimassa. Niin ja vähän tulee luovaa tuhoa, eli huonot firmat lankaa ja hyvät firmat saa rahoitusta. Joo ja tuottavuus kasvaa. Joo, mä luulen, että tässä me ollaan nyt tehty jonkinlainen luokkaretki täältä tuota Outokummusta ja Tampereelta sitten tuota helsinkiläiseksi. Niin, mä sanon, että mä yhä hidastuvassa tahdissa, että mä asunut aluksi Tuusniemellä ja sitten mä asunut Outokummussa ja sitten Joensuussa ja nyt jo Helsingissä, että mä oon hidastuvassa tahdissa matkalla kohti Etelä-Ranskaa. joo, siellä taitaa olla Nallallakin Nitsassa kämppä. Ei muuten ollutkaan Nitsassa, mutta Ranskassa kuitenkin on yksi hänen kämpeistään. Ja mun maantieteellinen painopiste on nyt palannut johonkin Ruotsin kohdalla, kun mä olin Englannissa 12 vuotta ja Jenkeissä 1,5 vuotta. Pikkuhiljaa kohti Tamperetta, että se on niin kuin jojo, että se menee aluksi alas ja sitten sä tuut ylös. Mutta siinä on, kato, siinä Tampereen kansiareenassa, niin siellä on hienoja kämppiä siinä ympäristössä myynnissä. Joo. Korkealla olisi näkyisi molemmat järvet. Joo, ei muuten huono.
Siis tota, mä ihan paska sijoitus todennäköisesti, mutta hieno asunto. Joo, mä tykkään siis tota, Tampereen megalomaanisesta tota, meiningistä investoida kaikenlaiseen tota, ratikasta tota, kansiareenaan ja tota, tunneleihin. Että näkisipä vaan täällä Helsingissä. Jos tutustut menoon tamperelaiseen, et voi sanoa, että Tampere haisee. Sano tuota, paikallinen räppäri. Joo, tämä on muuten hienoa, että Tampereesta puhutaan paljon mukavammin kuin tuota, vaikka Turusta, mutta ei mennä sinne. Niin, Turussa nyt ei hirveästi positiivisia asioita ole. Niin kuin liikemies, jos siihen yhdistää eteen turkulainen liikemies, niin se on niin kuin linnaruunasta niin kuin seuraava pykälä ylöspäin. Joo. Että se on turkulainen liikemies, joka ei ole vielä vaajonut linnaruunaksi. Joo, no niin. Hyi turkulaiset, paitsi ne asiakkaat, joita meitä on useita siellä, jotka maksavat sen kohtuullisen palkkionsa. Nimellisen palkkion. Joo. Mutta tota, kiitoksia Kim, tämä on ollut mielenkiintoinen tota, keskustelu. Olisiko sulla vielä loppuun joku, sä oot käynyt nyt juttelemaan tota, ilmeisesti SAK:n kanssa ja veroasiasta tässä, niin olisiko sulla vielä joku tota, viisaus näiden lisäksi, mikä on sun... Niin, Suomi nousee ainoastaan työtä tekemällä ja yrittämällä. Et se on niinku semmoinen ikävä fakta. Et tänä vuonna 2020 otetaan 20 miljardia velkaa lisää. Ja kaikki, jotka asiaan vähänkään tutustunut, niin ymmärtää, että verottamalla sitä ei voida maksaa. Mutta se voidaan maksaa yhdellä helpolla keinolla. Tiedätkö, mikä se on? Printataan keskuspankin taseista. Ei, vaan talouskasvulla. Niin. Et niin kuin Italiallakaan niin kuin se valtava velkataakka ei ollut ongelma siihen asti, kun talous kasvoi. Mm. Et jos sä katsot, niin kuin Italian nykyiset velat on tullut siis hyvin lyhyellä ajanjaksolla, siinä niin kuin 80-90-luvun vaihteessa. Et niillä oli velka-aste niin kuin 55, se olikin 120, olikohan se 6 vuoden jakso. Ja sitten se itse asiassa leikkaantui se velka jonkun aikaa, kun talous kasvoi. Et niin kuin velka ei ole ongelma. Talouskasvun puute on ongelma. Mm. Ja kaikki se, mitä sinä ja minä tehdään työksemme, niin periaatteessa pyrkii talouskasvuun. Eli mä haluan parempia firmoja ja sä haluat niistä firmoista paremman hinnan. Ja sitten se raha palautuu taas talouteen ja se pyörii. Dynaamisten vaikutusten kautta se allokoituu uusiin firmoihin ja talous taas kasvaa. Et siis nyt tämä koronavelka 20 miljardia, niin verottamalla se on ihan täysin mahdoton. Siihen ei usko kukaan. Mutta mikäli saadaan talouskasvua, niin sit jos talous kasvaa, niin se velan suhteellinen osuus pienenee. Ja sitten se ei ole mikään ongelma. Joo. Joo, se 20 miljardia on noin 10% PKT:stä, että sen verran tota pitäisi saada kasvua ainakin sitten. Joo, hyvä tuota, loppukaneetti, eli BKT nousuun sitten vaikka velalla, mutta yksityisellä toiminnalla. Laittakaahan tähän jaksoon kommentteja, että miten me saadaan talouskasvua ja onko Suomi tuota, pääomaköyhä maa ja onko täällä muitakin tapoja vaurastua kuin vanheneminen asunnonomistajana ja firmansa myynnillä, ja olisiko esimerkiksi tästä kasvuyrittäjyydestä sittenkin vaurastuttaisiin? Sillä on oma pieni roolinsa. Ja sitä paitsi tämä oli todella mielenkiintoinen keskustelu, koska kävimme tämän toisen kerran. Ensimmäisessä nauhoitussessiossa, johon meni noin tunti, tämä mies ei laittanut nauhoitusta päälle. Näin tähän tuota, humiliaatia lopetetaan. Onneksi kukaan ei kyllä yleensä katso näitä jaksoja loppuun saakka. No ei varmaankaan usko, että katsoo myöskään alusta. Mutta tämä jää tänne jänne tuota, loppukaneetiksi ja ylpeästi kannattaa aina kaikista opita. Kiitoksia Kim. Paljon kiitoksia.